Vuosikymmen on vaihtunut ja meikällä on pöytä aika tyhjänä. Oman parasta taas alussa heti mainita, että mä en aio liian tarkasti käydä kaikkea mun elämästä vuodelta 2019, koska sille on ainakin yksi video, eli jopa parikin video omistettu. Pyritään siis pitämään tää mahdollisimman lyhyenä ja tää video mä en tuu sisällyttämään tähän mitään koostetta vuoden kohokohdista. Pahoittelut siitä, jos semmoista odotitte. Vuosi 2019 oli meikäläisen uralle sisällöntuottajana melkoinen kokemus. Kun otetaan huomioon, että vuoden alussa tuli täyteen 10 000 tilaajaa YouTubessa ja sen myötä tapahtunut pieni rebrändäys otettiin vastaan ihan verrattain hyvin. Ja nyt on noin 700 tilaajaa tullut sitten tämän vuoden sisällä. Sillekin on ihan kuitenkin syynsä varmaan, että ei ketään ole tilannut, kun tää saattoi tää 10 000 tilaajan rajapyykki imasta meikäläisestä vähän noita mehuja, kun mä en saanut aikaiseksi tehdä niin paljon videoita tuonne YouTubeen kuin edeltävinä vuosina. Osittain siitäkin, että mulla siirtyi fokus ihan eri suuntiin. Striimaaminen on ollut meikäläisen pääpainona ainakin viimeiset puoli vuotta, ja miten tässä nyt näin pääs käymään, niin siihenkin mä oon löytänyt semmosen aika jännän vertauskuvan tuota ala Randy. Videot ja striimit ovat vähän kuin kirjat ja stand-up-komiikka. Näytöksessään Randy writes a book. Tämä violetti nukke toteaa, että stand-upissa palaute tulee heti yleisön reaktiosta. Jos vitsi on huono, sille ei naureta, joten sen kertominen kannattaa lopettaa. Sama striimaamisessa. Palaute tulee suoraan chatista heti sen jälkeen, kun sä oot sanonut tai tehnyt jotain. But with a book! Mutta vittuu kirja. Kuten videokin kanssa. Sä et voi olla varma, onko se paskaa, ennen kuin se on suuren maailman nähtävillä. Esituotettu, jos se nyt on siis jonkunnäköinen sana. Sisältö on erittäin riskialtista justiin tämän takia. Sä et voi tietää, miten sen kanssa menestyy. Varmaan nyt ootte sitten tästäkin käsittänyt, että miksi mä nautin niin paljon siitä striimaamisesta. Sitä asiaa edesauttaa sekin, että Twitchissä meillä on aivan mahtava yleisö, josta mä en voi olla tarpeeksi kiitollinen. Mä en tiedä, riittääks mulla ikinä kiitollisuus siihenkään. Lisäksi meikä aikaa videoeditoinnilta vuonna 2019 voi paitsi Overwatchin kilpailullinen pelaaminen, niin myös tuo vakituinen työ, minkä mä sitten aloitin tuossa syksyllä. Ja tässäkin meikä 2020 lähtee aika kiinnostavaan suuntaan. Mä oon nimittäin jälleen työtön. Mun työpanos kyseisessä firmassa ei vastannut työnantajan toiveita, joten meikäläinen sai kenkää koeajalla. Se on yksi kokemus lisää. En mä asiasta vitti ottaa mitään valtavaa stressiä. Mulla on jopa ihmetelty nyt, että miten mä en oo asiasta enempää stressaantunut kuin tota mitä, niinku, miltä se niinku kuulostaa. Mä en kuitenkaan ollut suunnitellut tekeväni siellä kyseisessä paikassa itselleni mitään uraa. Enkä mä oo kuitenkaan täysin tyhjän päälle pudonnut. Mulla on noita tukiköysiä, kuten sisällöntuotanto, joiden avulla meikä selviää ainakin henkisellä tasolla. Joten mites tuo 2020 sitten lähtee meikän kannalta liikkeelle? Aika simppelisti. Kun mä en oo etsimässä töitä, tekemässä mahdollisia työkeikkoja tai tapaamassa kavereita, meikä tulee pelaamaan, tekemään videoita ja striimaamaan. Striimeistäkin meikä tulee saamaan videoita ulos useammin, sillä mä onnistuin värväämään itselleni innokkaan avustavan editorin Fast Arrow Finin. Mä oon häntä pari kertaa soutannut, sillä on hänen videoillaan ilmaantunut. Ja hän osoitti mulle kiinnostusta tehdä ainakin leikkaamista ja alustavaa editointityötä, joten pistettiin kättä päälle ja ruvettiin hommiin. Meidän ensimmäinen yhteistyön tulos otteleekin julkaisua tämän videon jälkeen. Ja toivon mukaan tästä saadaan vielä jotain isompaakin aikaiseksi. Vähän samaa mä toivon yleisesti tästä kaikesta. Tää niinku tämmönen aktiivinen videoiden ja tuotanto, striimaaminen voisi olla se juttu, mitä mä tuun tekemään ehkä jopa elinkeinona. Hyvin absurdi oletus, mutta tää ei kuitenkaan meinaa, että mä pumppaan joka päivä 10 minuuttisia videoita trendipeleistä, koska moraali on ainoa juttu, josta mä voin vielä pitää kiinni tällä hetkellä. Kiitos vuodesta 2019 teille, jotka olitte siinä mukana. Katsotaan, olisiko tää 2020 yhtään parempi. Ja kiitos, että olette sietänyt mun sekoiluja. Me nähdään seuraavassa videossa, se on Hellu Rei ja Hellät tunteet.